Morjesta, morjesta. Tässä tuli tämmönen ilmoitus kaikille katsojille, että kun itsenäisyyspäivänä on tämmönen Jallun soppatykki. Niin kuin tossa näkyy nyt kuvassa, että kello 21 alkaa Pikkuparlamentin puistossa. Eli sinne kaikki, se on silloin tosiaan 18.30 alkaa se 6.12 marssi ja sen jälkeen sitten on tommonen Jallu 360 on tämmönen järjestänyt tämmösen itsenäisyyspäivän illallinen. Siellä on varmasti herkkusapuskat ja juotavaa tarjolla, niin itsenäisyyspäivänä, niin kyllä siellä jotain varmaan veikkaisin, että voisi olla hernekeittoa. Hernekeittoa ja tällainen. Niin tein tässä nyt samalla sitten mainosvideon, kun itsekin on tuonne lähdössä, niin jos siellä porukkaa kiinnostaa lähteä silloin, ei ole muuta menoja, niin eiköhän mukaan vaan sinne, niin saadaan hyvä porukka sinne sitten siellä. Kai siellä jotain puheita vaikka. Veikkaisin ainakin, kun viimeksi olin 2019, niin oli siellä jotain puheitakin kyllä. Oli sitten kanssa ja hernekeitto ainakin viimeksi oli. Eiköhän siellä varmaan nytkin hernekeittoa ole sitten. Veikkaisin, että olisi. Ja no tämmönen ilmoitus on sinne kaikki sitten. 6.12. Kello 21 alkaa tämä ja sitten jos haluaa siihen 6.12 marssiin lähteä, niin se alkaa sitten 18.30. Oliko se nyt Töölön torilta on lähtö sitten 18.30 silloin. Ja näin. Mutta tämmöiset ilmoitukset tein, niin tässä näin ja tämmöinen video. Morjens.